Toinen ammattinyrkkeilyilta. Otteluita kaikkiaan käydään 8-9 tästä nyt lähempänä. Ja olette tulleet tänne paikalla katsomaan ehdottomasti pääottelua koskevaa tiedotustilaisuutta. Ja pääottelussa esiintyvänä vieressä oleva kaikkari Robert Helenius. Hän ottelee uransa jatkon kannalta erittäin tärkeän, merkittävän ottelun. Vastustaja on saatu allekirjoitettu paperin 15 minuuttia yli puolen yön. Ja kyseessä oleva ottelu on raskaan sarjan Euroopan mestaruusottelu. Ottelussa on myös IBF Liiton Intercontinental tittelin panoksena eli 2 eri mestaruusvyötä. Ja vastustajaksi asettuu Saksan turkkilainen hallitseva Euroopan mestari Erkan Teper. Robert on kerran aiemmin otellut Euroopan mestaruudesta voitokkaasti vuonna 2011, jolloin hän voitti Hartwall-arenalla käydyssä illassa Derek Sisoran. Silloin hajainen pistevoitto. Sen jälkeen Robertin ura ovat ihan hidastaneet muun muassa loukkaantumiset. Ja nyt on uusi tuleminen käynnissä. Alun jälkeen 2 ottelua ollut. Ja nyt on ehdottomasti kovin ottelu. Ehkä jopa Robertin koko tähän asti uralla. Tämä Hartwall-areenan ilta on ISTV-televisioima. Se käydään siis 19. päivä joulukuuta. Ja siinä illassa käydään Robertin ottelun lisäksi myös toinenkin titteliottelu, mutta se julkistetaan hiukan myöhemmin. Otteluvoittaja hyvin suurella todennäköisyydellä jatkaa uransa ensi vuonna MM-otteluun. Kuitenkin Robertin halu on nousta ensimmäiseksi suomalaiseksi ammattinyrkkeilyn miespuolustus maailmanmestariksi. Siksi hänen tiiminsä on halunnut kovaa ottelua, eteenpäin viemää ottelua, ja nyt promotiotaho on vastannut siihen haasteeseen. On tehty iso satsaus, on saatu tuotua hallitseva Euroopan mestari Suomeen. Robertin tiimiin kuuluu tuolla vasemmalla teistä kanssa oikealla oleva manageri Kalle Helenius, Robertin isä, valmennuksesta vastaava Johan Wikström, ja tuolla löytyy vielä sivustalta Katsman, eli alkoipaikka ja käsienteippä Seppo Finnilä. Sitten Robertin vastustajasta Erkan Teperistä. Hän on turkilaislähtöinen, asuu Saksassa. On 33-vuotias. Robertia noin 5 senttiä lyhyempi, eli 195 senttiä. Ottelu painottaa hyvin samanlainen kuin Robert. Eli on viimeisimmässä ottelussaan painanut 114 kiloa. Teper on voittanut kaikki tähän asti ottelussa, hän on 15 voittoa, niistä 10 on tullut tyrmäyksellä, eli nyrkkeilijöiden tyrmäysprosentit ovat hyvin samanlaiset tällä hetkellä. Erkan Teper on yksi 3 nyrkkeilijästä, joka on kaikilla 4 ammattinyrkkeilyn pääliitolla arvolistalla. Kuten sanottua, Erkan Teper on hallitseva Euroopan mestari. Tietokonepohjainen Boxrec rankkaa hänet sijalle 8. IBF rankkaa hänet maailmanmestarin 5. haastajaksi. WBO ja WBC sijoittuvat hänet 10. haastajaksi ja WBA 12. haastajaksi. Robertilla ja Erkan Teperillä on myös yhteistä historiaa. Erkan Teper voitti hänet vuonna 2007, eli amatööriaikana vielä. Erkan Teper on sikäli Suomen ammattinyrkkeilyn erittäin, voisi olla koko maailmankin ammattinyrkkeilyn poikkeuksellinen vastustaja. Kotikehän nyrkkeilijälle tuodaan vastustajaksi hallitseva mestari, jota voidaan pitää ottelussa ennakkosuosikkina. Vastustaja, joka uralla on menossa eteenpäin hyvin lähellä MM-ottelua, kuten myös Robert. Ottelu on molemmille nyrkkeilijöille vaarallinen, iso riski. Viimeisimmässä ottelussaan Erkan Teper voitti olympiapronssimitalistin Dave Pricein toisen erän tyrmäyksellä, ottaen haltuunsa Euroopan mestaruusvyön. No, tässä ei suurta ennustajaa tarvita, mutta se voittaja ottelee 2016 vuonna maailmanmestaruudesta. Tämä on sen luokan ottelu.
Robert pääsi kotikehällä sinne, ehkä oli enemmän suosikkiottelu selkeästi. Ja nyt tällä kertaa niin sieltä tulee hallitseva eurooppamestari tulee vastaan. Robert on haastajana, joutuu menee kehään ensin. Okei, kotiyleisö tuo hyvän tuen siihen. Mä arvoisin, että Erkan Temper on hyvin pitkälti Derek Sisoran tyyppinen ottelija, tykkää tulla lähelle, lyö vahvasti. Mä pitäisin jopa Erkan Temperiä kovempana, selkeästi kovempana vastustajana kuin oli Derek Sisora. Temper lyö lujempaa, on tässä vaiheessa testatumpi ja paremmin selviytynyt niistä testeistä, mitä on Derek Sisora sen ottelun jälkeen. Tämä ottelu on selkeästi suurempi ja riski ja vaarallisempi kuin oli Derek Sisoran ottelu. Ihan suoraan, että mitä ajatuksia sinussa herättää tämä tuleva ottelu? No, mulle tämä on tosi hieno ja iso tapahtuma totta kai. Hienoa pääsee taas ottelemaan Euroopan mestaruudesta ja tuomaan sen tänne Suomeen. Että kyllä mä oon aika hyvillä mielillä sitä, että vyö jää Suomeen. Tuossa tuli ilmi, että olet aikaisemmin otellut Erkan Temperiä vastaan, niin kuinka hyvin tunnet hänet nyrkkeilijänä? No aika hyvin, jos parattiin jo siellä Saksassa silloin, kun mä olin Sauronilla töissä. Kyllä mä olin parempi osapuoli. Amatöörissä hävisin. Mä luulen, että se oli sellainen matsi, että mulla tuli yöllä liikkaa ja mä lähdin aamulla. Tai syttyi lapsi ja aamulla lensin Berliiniin ottelemaan ja illalla takaisin. Niin mä en oikein ollut keskittynyt, hävisin pisteellä mun mielestä. Ihan ok tasolla matsi Ilunkin eteen, mutta tällä hetkellä mä oon fyysisesti niin paljon erilaisessa kunnossa kuin silloin, että luotettavasti lähdetään matsiin. Tuossa on käynyt läpi vähän Temperin vaarallisuutta, niin miten sä itse arvioit sen tilanteen? Että onko ne vaarallinen vai ei? Kyllä. Ei se voi olla noin vaarallinen. Jees. Kalle seuraavaksi, jos puhutaan tästä ottelusta ja pidetään vielä tämä vaarallisuusmomentti mukana, niin millä tavalla näet tämän ottelun siitä näkökulmasta lähinnä puntarissa voiton tuoma hyöty ja tappion tuoma haittaa Robertin uran kannalta? Mä näen ottelun sillä tavalla, että jossakin vaiheessa niin se vasen koukku osuu ja silloin Temperiä vietään. Robert sitten 3 kuukautta aikaa otteluun. Millä tavalla sinä valmistaudut? No nyt ollaan vedetty edellisestä matsista fysiikkaa ja eri nyrkkeilyä, mutta nyt tästä eteenpäin niin totta kai se peruskunto ja sitten se nyrkkeilykunto lähdetään taas varaamaan ja tekniikkatreeniä ja niin poispäin. Tässä on vielä kova duuni edessä. Minkälaisia sparrivastustajia on tulossa? Se selviää kyllä lähiaikaa. Mutta ulkomailla kuitenkin. Kyllä varmasti. Ja varmaan jo kuitenkin lähtee ulkomaille treenaamaan tässä samaa jaksaa ja muuta. Että kyllä ne sparrivastustajat lähdetään ihan huolella sitten ja se pitää sitten olla ihan maailman tasolla nekin. Kuinka kallis tämä ottelu on järjestää? Mä uskon, että tämä on Suomen historian kallein ottelu. Ei lähde summiin menemään, mutta puhutaan niin isosta summasta, että ei lähde paljastamaan tasoa.